on Jim. No niin. Mennäks seinään tästä? Mä ainakin menen seinän läpi tästä. Mä annan mennä. Onks jotain C4-osia, laita siihen ovia auki. Mulla. Mä pitää välillä ladottaa tätä. Ei mä pysty vittu. Joo. Let's get out of this tänne. Die, creep one. Why are you shooting at me? You slack jawed dimwit. Päästä. Te reikä se. Black Hawk down. Super 6-1 is down.